Johan Ludvig Runeberg on Suomen kansallisrunoilija. Hänen elämänvaiheensa liittyvät niin läheisesti Suomen valtion, Suomen kansakunnan, suomalaisen kansallistunteen syntyyn, että tällainen nimitys on perusteltu. Kaikilla mailla ei oikeastaan ole kansallisrunoilijaa. Isoilla mailla historia on niin pitkä ja rikas, että siellä on runoilijoita, kirjailijoita vaikka kuinka paljon, eikä ole tarpeen yhtä heistä korottaa erityiseksi kansallisrunoilijaksi. Mutta Suomella on kansallisrunoilija ja kerron tässä jotakin hänen elämänvaiheistaan. Johan Ludvig Runeberg syntyi Pietarsaaressa 5. päivä helmikuuta 1804. Ja sen johdosta helmikuun 5. päivää vietetään Runebergin päivänä kansallisrunoilijan kunniaksi. Runebergin lapsuusvuosiin sattui Suomen sota, jota käytiin vuosina 1808-1809, jolloin Suomi tuli liitetyksi Venäjän imperiumiin suuriruhtinaan maana. Runebergin omat muistot sotatapahtumista olivat varmasti aika vähäisiä, mutta elämässä varrella hän kuuli veteraanien kertomuksia niistä, ja niinpä hänet ehkä parhaiten muistamme juuri tuon sodan kuvaajana. Mutta paljon hän kirjoitti muutakin. Runeberg oli isänsä puolelta laivakapteenin poika, äitinsä puolelta kauppiassuvun, Malm-nimisen suvun poika. Heillä oli varakkuutta ja heillä oli sivistystä suvussa. Valistuneet vanhemmat panivat hänet koulun penkille ja lähettivät hänet sitten Turun akatemiaan. Siellä olikin komea sarja lahjakkaita opiskelijoita. Suomen klassiset tulevat suurmiehet Lönnrot, Runeberg ja Snellman. Mehän voimme Suomessa sanoa, että meillä on yksi isänmaa, meillä on kaksi kieltä, nimittäin suomi ja ruotsi, ja meillä on kolme suurmiestä, Lönnrot, Runeberg ja Snellman, jotka on sikäli helppo muistaa, että he ovat syntyneet tässä järjestyksessä, Lönnrot vuonna 1802, Runeberg 1804 ja Snellman 1806. He olivat opiskelutovereita Turun akatemiassa ja heistä kehkeytyi kustakin omalla tavallaan suomalaisen kansallistunteen luojia. Runeberg oli sukuyhteydessä Tengströmin sukuun. Siihen aikaan sivistyspiirit olivat Suomessa tietenkin hyvin pienet, mutta arkkipiispa Jakob Tengströmin ympärillä oli sellainen kirjallinen piiri, jossa nuori Runeberg sai paljon kirjallisia vaikutteita. Tengström itse oli ihan merkittävä runoilija, kuten oli myös hänen aikainen opiskelutoverissa Franz Michael Franzén. Molemmat olivat Henrik Gabriel Portaanin oppilaita olleet Turun akatemiassa. Nuorella Runebergillä, hän oli komea nuorukainen, hän oli romantiikan aikakauden lapsi, romantiikan hengen läpitunkema, oli monenlaisia tyttöystäviä. Ei ollut ihme, että hän löysi elämän toverinsa tuosta Tengströmin piiristä. Hän avioitui Fredrika Tengströmin kanssa, joka oli hänen pikkuserkkunsa. Tässä näemme tuon avioparin, hyvin kirjallisen avioparin yhteiskuvassa vuonna 1846. Myös tuo Fredrika oli kirjailija. Hänet muistetaan oikeastaan melkein ensimmäisenä suomalaisena romaanikirjailijana, vaikka eläessään hän kyllä jäi aika lailla miehensä varjoon, mutta molemmat kirjoittivat ja molemmat varmasti seurasivat ajan virtauksia ja keskustelivat kirjallisuudesta. Runebergin
ensimmäinen kaunokirjallinen piiri oli siis tuo Tengströmin piiri. Tengström oli erittäin vaikutusvaltainen hahmo Turun Akatemiassa, mutta siinähän kävi sitten sillä lailla, että koko Turku paloi vuonna 1827 ja keisari Aleksanteri I määräsi yliopiston ja oikeastaan kaikki Suomen hallinnolliset laitokset siirrettäväksi Helsinkiin, josta alettiin rakentaa Suuriruhtinaan maalle uutta pääkaupunkia. Runeberg siirtyi yliopiston mukana Helsinkiin. Hänestä tuli pienessä, silloin vielä hyvin pienessä Helsingissä, puuhakas kulttuurivaikuttaja. Hän perusti siellä sanomalehteä, Helsingfors Morgonbladet, ja hän perusti uutta koulua, Helsingfors Lyseumia. Hänellä oli ympärillään oma intellektuellien piiri, niin sanottu lauantai-seura, ja hänestä tuli keisarillisen Aleksanterin yliopiston kaunopuheisuuden dosentti. Kaunopuheisuus oppiaineena tarkoitti oikeastaan silloin Rooman kirjallisuutta ja latinan kieltä. Vanhassa koulujärjestelmässä, oikeastaan kaikkialla Euroopassa, iskostettiin roomalaisia hyveitä tulevien virkamiesten, pappien, sotilaiden ja niin edelleen tajuntaan Rooman kirjallisuuden ja latinan kielen voimalla. Tuo aika ei ole niinkään kaukana meistä, koska vielä minun isäni aikana, hän opiskeli Mikkelin lyseossa, sillä tosiaan oli vielä latina pääkielenä. Niin lähellä tuo toisenlainen kulttuurikäsitys on meitä. No, Runeberg pyrki Helsingin yliopiston tai oikeastaan keisarillisen Aleksanterin yliopiston roomalaisen kirjallisuuden professoriksi, mutta siihen häntä ei valittu. Siihen tuli toinen henkilö, mutta Suomessa oli silloin toinenkin merkittävä kulttuurilaitos, nimittäin Porvoon gymnaasi. Ja sinne Runeberg pääsi latinakoulun opettajaksi. Se Porvoo ei ollut niinkään vähäpätöinen paikka, vaan sieltä gymnaasista valmistui paljon tulevia pappeja ja virkamiehiä yhtä lailla melkein kuin Helsingin yliopistosta. Ja siellä hän sitten teki uraa ja rakensi perhettä ja kotia. Tässä on Runebergin kotitalo Porvoossa, jossa nykyisin toimii hänen kotimuseonsa. Tässä Runebergin perhettä, sukulaisia ja ystäviä yhteiskuvassa. Hän sai kaikkiaan 8 lasta, joista 6 eli aikuisikään. Ne 6 olivat kaikki poikia, lahjakkaita miehiä. Yhdestä tuli kuvanveistäjä Walter Runeberg, hänet ehkä parhaiten muistamme. 3 tuli lääkäreitä, 1 luonnontieteilijä, 1 insinööri. Runeberg vihittiin papiksi. Se oli edellytys siihen Porvoon gymnaasin virkaan. Hän pyrki jopa Kuopion piispaksi, mutta jäi 1 äänen päähän valituksi tulemisesta. Silloin Suomi oli pieni ja köyhä maa, sellaisia hyvätuloisia virkapaikkoja, joissa kirjailija tai runoilija olisi voinut elää. Ei niin kovin monta ollut, oli tietysti akateemiset virat Helsingin yliopistossa ja Porvoon gymnaasissa, mutta aika yllättävää on sitten, että monet merkittävät runoilijat pyrkivät piispoiksi. Esimerkiksi Ruotsissa Esaias Stengner, hän oli Växjön piispa, ja Frans Mikael Franzén oli Härnösandin piispa, ja Runeberg siis yritti Kuopion piispaksi. No, nykyisin me parhaiten muistamme Runebergin hänen pääteoksestaan Fänrik Stålin tarinat. Fänrik Ståhl senior, joka siis
esittää sellaisia tuokiokuvia ja yksilökohtaloita sekä upseerien että rivimiesten kohtaloita Suomen sodasta 1808-1809. Runeberg oli tavannut monia veteraaneja. Sodasta ei ollut vielä silloin niin pitkään kulunut. Kertomukset olivat eläviä ja hän kohotti sekä historiallisia henkilöitä, kuten kuuluisia kenraaleja, Sandels, Döbeln tai Adlercreutz, eräänlaisiksi Suomen kansallissankareiksi, mutta sitten hän myös loi mielikuvia suomalaisesta kansan luonteesta, tavallisesta suomalaisesta sotilaasta, esimerkiksi Sven Duvasta, jäykkäniskaisesta puolustustaistelun kävijästä, joka yksinään pysäytti kokonaisen venäläisosaston puolustaessaan tällaista siltaa. On ajateltu, että tämä kertomus, joka on fiktiivinen, voitaisiin kuitenkin yhdistää Koljon virran taisteluun, jossa myös Sandels kunnostautui. Nykyisin me kuitenkin ehkä liikaakin ajattelemme Runebergia ennen kaikkea sodan runoilijana. Kyllähän hän kirjoitti paljon muutakin. Otan esimerkkinä vaikka tämän hänen teoksensa Nadežda, jonka hän kirjoitti venäläistä yleisöä varten. Se on puhtaasti romanttinen kertomus, se on rakkaustarina, niin kuin tuosta kansikuvasta voi arvata. Kaksi nuorta miestä on samaan neitoseen Nadeždaan ihastuneet ja siitä seuraa sitten monimutkainen romanttinen tarina. Oikeastaan pitäisi enemmän lukea näitä Runebergin muitakin teoksia kuin Vänrikki Stoolin tarinoita. Niistä on olemassa professori Teivas Oksalan tekemiä erinomaisia uusia suomennoksia, jotka eivät ole saaneet osakseen sellaista huomiota kuin ne ansaitsisivat. Teivas Oksala Suomen sodan 200-vuotismuistovuonna suomensi uudestaan Vänrikki Stoolin tarinat, mutta hän on tehnyt monia muitakin suomennoksia. Esimerkiksi tässä on Hanna. Se on meille oikeastaan tuohon Nadeždaan verrattava romanttinen tarina. Se on pappila-idylli. Hanna on papin tytär ja pappilaan saapuu kauniina suvi-iltana kosiomiehiä. Tämä on yksi ensimmäisiä teoksia, jossa suomalainen suviyö, yötön yö, saa tällaisen romanttisen hohteen. Runeberg on siis kaikkien niiden kirjallisuuden perusmielikuvien luoja, joita me pidämme nykyisin tyypillisesti suomalaisina. Hän kuvasi suomalaista kansan luonnetta, jonka hän tietysti idealisoi aika pitkälle. Urhollisia sotureita, puhdasmielisiä neitosia, mutta sitten hän on myös merkittävä luonnonkuvaaja. Hän oli luonnon ystävä, luonnossa liikkuja. Hän oli metsästäjä ja kalastaja. Ne olivat hänelle rakkaita harrastuksia. Hän tarkkaili luontoa ja kirjoitti, loi myös ne perusmielikuvat asioista, joita me nykyisin pidämme suomalaisen luonnon tunnusmerkkeinä. Siis yötön yö, suviyö, sen kauneus ja kuulaus, se, että Suomea pidämme tuhansien järvien maana, Suomen jylhiä metsiä, siellä liikkuvia urhollisia metsästäjiä. Esimerkiksi tämä Runebergin teos Hirven hiihtäjät, tämä sijoittuu Pohjois-Hämeen metsiin ja maisemiin. Runeberg oleskeli Ruovedellä. Sitten hän kävi myöskin Kurussa. Ja tämä hirven hiihtäjien kehyskertomus, jossa on siis metsästyksestä aika paljon kysymys, sijoittuu juuri Kurun maisemiin. Runebergin monet teokset elävät sävellettyinä. Esimerkiksi Sibelius on säveltänyt idyllejä ja epigrammeja teoksesta, jotka ovat näitä nuoruuden runoja, joissa on kysymys rakkaudesta, myöskin
mustasukkaisuudesta, niin kuin teoksessa Sibeliuksen säveltämässä vaikka Svarta Ruusor ja mitä kaikkia niitä onkaan. Runeberg tähyili myöskin naapurimaihin, mainitsi jo tuon Nadeždan, jonka hän kirjoitti siis venäläistä lukijayleisöä vastaan. Venäläiset eivät siis suinkaan olleet hänelle aina pelkkiä vihollisia. Hän tunnisti urhollisuuden vaikkapa venäläisessä sotaurhossa Kulnevissa. Yhtä hyvin hän kirjoitti ruotsalaista yleisöä ajatellen. Ehkä tämä hänen teoksensa Kuningas Fjalar, joka on tällainen viikinki-eepos, heksametri mitassa komeasti kirjoitettu, niin kuin nämä muutkin mainitsemani eeppiset teokset. Tämähän oli eräänlainen vastine Ruotsin kansallisrunoilijaksi nousseen Esa Stegnerin teokselle Fritjofin taru. Tämä on melkein niin kuin saaga, siis tuollainen pohjoismainen kuningastaru. No, kansallisrunoilija elää sydämissämme. Kun puhumme Suomesta ja suomalaisuudesta, me tahattomastikin usein tulemme siteeranneeksi jotakin, mitä Runeberg on jossakin sanonut. Runebergin patsas Helsingin Esplanadilla on ensimmäisiä suomalaisia suurmiehen muistomerkkejä ja sen on veistänyt siis hänen poikansa Walter Runeberg. Tuo patsas sinänsä kohotti suomalaista kansallistunnetta. Siinähän on paitsi kansallisrunoilija itse, siinä on myös tuossa patsaan jalustassa personifioituna itse Suomi. Se on ensimmäisiä kuvallisia esityksiä Suomi-neidosta. Suomi-neito siinä pitelee tuollaista jonkinlaista kangastaulua, jossa näkyvät itse asiassa kansallislaulumme, maamme laulun sanat ruotsiksi. Vårt land, Runebergihän kirjoitti kaiken ruotsiksi. Tuossa Suomi-neidon harteilla muuten on tuommoinen karhun talja. Se on ehkä ensimmäinen viittaus siihen, että karhukin on Suomen kansalliseläin, vaikka myöhemmin kyllä leijona on tainnut ohittaa karhun Suomen kansalliseläimenä. Mutta Runebergin kanssa me aina joudumme elämään. Niin paljon Suomen kirjallisuuden juurissa hänen ajatuksiaan on. Esimerkiksi Wendrik Ståhlin tarinoista, sieltä on niin monta lentävää lausetta lähtenyt, jota me aina siteraamme. Tämä korutonton kertomaa, se ota vastaan, synnyin maa, se luoti tiesi paikkansa ja niin monta muuta. Runebergin loppuvaiheet olivat sitten hiukan sukulliset, koska vuonna 1859 hän oli kunniansa kukkuloilla. Hän oli Ruotsin akatemian jäsen, hän oli Suomen juhlittu kansallisrunoilija. Hän ei ollut mikään väärin ymmärretty Nero, vaan oikeastaan ihan nuoresta miehestä asti hänen lahjakkuutensa oli tajuttu. Mutta 59-vuotiaana hän halvaantui. Hän oli metsästysretkellä ja kesken kaiken hän sai aivohalvauksen. Hänet tuotiin sitten kotiinsa toipumaan. Hän sai kyllä parasta mahdollista hoitoa, mitä Suomi silloin pystyi tarjoamaan. Hänen omat poikansa olivat siis lääkäreitä. He hoitivat häntä parhaan kykynsä mukaan. Hän hiukan siitä vielä parani. Pystyi elämässä olemaan ikään kuin mukana, mutta hänen luova työnsä oli kyllä sitten jo ohi. Ja vuonna 1877 aika jätti Suomen kansallisrunoilijasta. Hänet haudattiin Porvooseen ja ne itse hautajaiset olivat suuren luokan kansallinen tapahtuma, jonka veroista oikeastaan sitä ennen ei ollut nähty. Siellä oli in corpore edustettuina yliopistoina muut valtion laitokset. Suomalaisen kirjallisuuden seura, jota sitäkin hän oli ollut perustamassa. Ja seppeleitä laskettiin ja suuri kulkue kulki halki koko Porvoon.
Ja varmasti Porvoo on se kaupunki, jossa hänen muistonsa voimakkaimmin elää. Onhan siellä hänen kotimuseonsa, joka on tuollainen ensimmäinen kirjailijan kotimuseo Suomessa. Näin olemme Runebergin elämää seuranneet Pietarsaaresta Turkuun, Helsinkiin, Porvooseen. Ehkäpä seuraavassa luennossa kerron jotakin enemmän hänen käynnistään myöskin Suomen sisämaassa. Kiitoksia.